8 tunnin työpäivä ja vuosiloma lisäsivät ihmisten vapaa-aikaa. Vapaa-aikaa vietettiin esimerkiksi kahviloissa, ravintoloissa, elokuvissa ja tansseissa. 1920-luvun Suomessa puhuttiin tanssikuumeesta. Rytmimusiikki tempasi ihmiset parketeille ravintoloissa ja kansalaisjärjestöjen tilaisuuksissa, kuten työväen taloilla. Tanssia oli jopa nyrkkeilykilpailujen päätteeksi. Jats oli yleisnimitys modernille elämäntavalle. Vuonna 1927 yleisöä houkuteltiin Oulussa juhlimaan vappua seurahuoneella lupaamalla jatsia. Kaikki sätkytykset ja jynkytykset ohjelmassa. Tahdon käydä maailman rannoille, sillä aina vain... Jats oli musiikkia, mutta siihen myös liitettiin mielikuvia uudesta emansipoituneesta naisesta. Rytmimusiikin malleja saatiin ulkomailta, mutta pian perustettiin kotimaisia orkestereita. Suursuosioon 1930-luvulla nousi Dalla P-orkesteri, joka esiintyi myös Oulussa. Orkestereiden kilpailijaksi nousi gramofoni. Suomessa riehui 1920-luvun lopussa suoranainen gramofonikuume. Oulussa gramofonia mainosti Pauli Kaijanen. Hän myös johti yhtä Oulun ensimmäisistä tanssiorkestereista. Oululaiset saattoivat käydä tutustumassa His Master's Voice-tehtaan gramofoniin ravintola seurahuoneella. Matkagramofoni kulki näppärästi mukana retkillä ja lomamatkoilla. Vapaa-ajan viettoon löi leimansa myös kieltolaki, joka tuli voimaan 1919. Laki kielsi alkoholin valmistuksen, myynnin ja nauttimisen. Tavoite oli vähentää alkoholin aiheuttamia haittoja ja vahvistaa kansakunnan moraalia. Lakia rikottiin laajamittaisesti. Salakuljetus kukoisti ja pirtua virtasi Ouluunkin. Kieltolaki kumottiin tehottomana vuonna 1932. Kieltolain kumoamisen jälkeen moraalia pyrittiin vahvistamaan uusin keinoin. Vuonna 1935 tuli voimaan laki, joka kielsi tanssimisen ravintoloissa, joissa myytiin alkoholia. Oulussa edes hyvämaineinen seurahuone ei saanut poikkeuslupaa. Rytmimusiikin, alkoholin ja fyysisen kosketuksen yhdistelmää pidettiin vaarallisena.